Jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailut alkoivat Suomen osalta upeasti. Avausottelussamme voitimme Kanadan 6-4. Tämän jälkeen johdimme seuraavassa pelissä Tsekkoslovakiaa vastaan 4-1, mutta hävisimme 4-6. Vielä kolmaskin peli meni numerollisesti hyvin, hävisimme Neuvostoliitolle vain 3-6. Mutta sitten alkoi alamäki ja tappioita tuli etukäteen heikoimmiksi luokiteltujakin joukkueita vastaan ja sarjapaikkamme pystyimme varmistamaan vasta viimeisessä ottelussamme. Mutta nyt hetkeksi iloisiin avaustunnelmiin. No, pelihän meni sillä lailla, se on kisojen avausottelu, jolloin aina niin kuin oma ihan spesiaalilatauksensa tulee olemaan nyt Moskovassakin. Kanada pääsi siinä johtoon, koska heillä oli vähän vielä sitä gloriaa he pääsi siihen johtoon. Sitten meillä oli kuitenkin kova usko siihen omaan tekemiseen. Oli erittäin hyvä joukkue, se oli hyvin valmistettu. Kun se mentaalisokki meni ohi, niin me vaan jatkettiin, jumputettiin sitä omaa pelaamista. Me ruvettiin sitten pikkuhiljaa erikoistilanne ylivoimamaaleilla tulee takaisin ja näin ollen sitten se meidän ehkä tasaisempi pelaaminen johti lopussa sitten tähän sensaatiomaiseen voittoon. Taustalla oli kuitenkin huolellinen valmistautumistyö ja paljon semmoista sanotaan niin kuin oman aikansa pelaajapersonaalisuutta, että ei me ruvettu niin kuin ihmettelemään siinä, että hetkinen 4-0 taulu, vaan peli jatkuu ja pikkuhiljaa siitä maali kerrallaan ensin rinnalla ja sitten ohi. No mielikuvat on tietysti hyviä. Se on varmasti itse kunkin parasta aikaa pelata Leijona-joukkueessa ja pelata ratkaisevassa roolissa ja olla näitä historiallisia voittoja hankkimassa, koska tämä oli nyt ensimmäisen kerran. Kanadahan tuli ammattilaisjoukkueena mukaan Viiniin 77 ja nyt me ollaan Prahassa 78, jolla heillä oli kiistatta sitten ihan kaikki maailmantähdet, Marcel Dion, Jari Anger, kumppanit mukana. Sitten kun se oli vielä turnauksen ensimmäinen ottelu, meillä oli erittäin hyvä latinki. Vaikka jäätiin vähän alussa jalkoihin, me tultiin takaa ja hankittiin se voitto. Niin kuin tuossa kuvassa näkyy, niin kenttä oli täynnä niin kuin legendaarisia suomalaisia huippupelaajia aika monessa sukupolvessa, kun siinä alkoi olla sitten tämä allekirjoittaneen sukupolvi, Koivulahti, Repo ja kumppanit. Sitten oli Matti Haagman ja sitten oli Reijo Ruotsalaista, Rike Siltasta ja kaikkea tämmöistä. Se oli erittäin hyvä mix ja Kallu Numminen sitten pilkun tarkalla tavallaan teki sen valmistelutyön pelattiin 3 ihan loistavaa peliä ja sitten tuli pieni katkeaminen ja lopussa hoidettiin sitten se pakollinen sarjapaikka hinta. Tämä oli ensimmäinen pala historiaa koskien tätä Pro-Kanadaa. Kyllä nyt viimeistään sitten vuodet valmentajana, ennen kaikkea jossa Ranskan Sveitsin maajoukkueen valmentajana opettanut sen, että näissä pallopeleissä menee. Ensin tulee yksittäisiä suurvoittoja ja sitten kun se suoritustaso, kaikki nämä asiat alkaa olla suht vastustajan tasolla, sen jälkeen alkaa tulla menestystä myöskin sarjan muodossa.